2000 syntyneiden tyttöjen salibändin tähdistä. Ottelua vastakkain vaalean sininen ja musta joukkue. Maalintekijä 7, Annu Selilummi. Hyöpäjä 16, Riina Pentikäinen. Maalintekijä 6, Sandra Ojanen. Syöttäjä 5, Nelli Noora Paananen. Maalintekijä 8, Sirilla Mäkelä. Syöttäjä on 10, Sofia Lappalainen. Maalintekijä 5, Inka Valjuus. Ei syöttäjä. Maalintekijä toistamiseen tänään 8, Sirilla Mäkelä. Syöttäjä 10, Sofia Lappalainen. Maalintekijä 12, Inka Vähäkoski. Syöttäjä 11, Emilia Järvinen. Maalintekijä 3, Ronja Malmström. Syöttäjä 5, Nelli Noora Paananen. Maalintekijä 5, Nelli Noora Paananen. Ei syöttäjä. Maalintekijä 7, Annu Selinummi. Syöttäjä 16, Riina Pentikäinen. Maalintekijä toistamiseen tänään 6, Sandra Ojanen. Ei syöttäjä. Maalintekijä 9, Mila Manninen. Syöttäjä 10, Sofia Lappalainen. Maalintekijä toistamiseen 9, Mila Manninen. Syöttäjä 10, Sofia Lappalainen.
neljä, numero 6, Sandra Ojanen. Syöttäjä 7, Saana Lenker. Ja maali tehtiin ylivoimalla. Maalitekijä kolmatta kertaa tänään, 5, Ilka Forjus. Ei syöttäjää. Maalitekijä 16, Sanni Koli. Syöttäjä 12, Inka Vähäkoski. Ajassa 58-50 vaalean sininen joukkue 15 Veera Nousiainen 2 minuuttia syymailaan lyönti. Ajassa 58-50 mustalle joukkueelle rangaistus laukaus ampumaan numero 5 Nelli Noora Paananen. Ensimmäinen päivän tähdistöotteluista on päättynyt taiston tauottua. Taululla lukemat vaalean sininen joukkue 5, musta joukkue 12.